Karjalan kansallisen kulttuurin puulla on hyvin pitkät juuret, mutta yhtä vahvoja ovat sen oksat ja värikkäitä ovat sen lehdet. Kansanperinne elää, jatkuu ja kehittyy nuorissa. Kansallisen musiikkimaailman kirkkaimpia henkilöitä on Leo Sivets, laulaja, muusikko, säveltäjä ja muutenkin hyvin mielenkiintoinen henkilö. Ensimmäisenä soittimena, jonka Leo vielä 5-vuotiaana otti käsinsä, oli viulu. Musiikkikoulun jälkeen viulu vaihtui kitaraksi. Ja silloin kun käsissä oli jo kantele, ei enää opittukaan soittamaan, vaan oli jo aika soittaa ja kehittää omia taitojaan omin voimin. Leo on ollut monta vuotta yliopiston laulu- ja tanssiyhtyeessä. Samalla hän soitti ja soittaa nytkin jouhikkoa, viulua ja kitaraa Santtu Karhun Talvisovissa. Miten sinä yksi sama mies soitat sekä Santtu Karhun yhtyeessä että kansan yhtyeessä? Se on vähän erilaista musiikkia, eikö ole? No se ei ole minusta erilaista musiikkia, koska mä soitan ihan samaa musiikkia töissä ja samanlaista musiikkia Santun Karhun kanssa, mutta se musiikki sopii, kun mä esiintyn aina. Mä esinnyn aina siis yksin. Suurin osa esityksiä on yksinään. Ja mä voin soittaa ihan mitä vaan. Siis ihan minkälaisella tahtilla. Ja sama musiikkia mä soitan Santun Karhun kanssa. Siis se on niinku hänen musiikin osa. Minun jouhikko soittaa. Nykyään kantele ammattiyhtyeen solisti Leo Sivets tunnetaan myös ulkomailla. Leo oli ainoana koko Karjalan kulttuurin edustajana Unkarissa pidetyssä suomalais-ugrilaisten kansojen maailmankongressissa. Siellä saamalaisen Ulla Pirttijärven kanssa syntyi tämä kappale, miltei improvisaationa. Yeah.
onko sinusta helppo improvisoida kanssa soittimella? No se riippuu kyllä ihmisestä. Jos ihminen osaa improvisoida, siis se on kyllä helppoa. Jos ihminen ei osaa, niin sitten se ei ole helppoa. Luulisin, että minä osaan improvisoida. Tästä nykyaikaisesti asustetusta kodista löytyy lukuisia kanteleita, jouhikkoja, pillejä, mitä vain kansan soittimia. Kanteleista pienin heleästi soi 2,5-vuotiaan Larin Paraskelta nimensä saaneen Leon pikkutytön käsissä. Isompia kanteleita soittavat itse Leo ja hänen vaimonsa Aleksandra. Leo onnistuu saamaan ääntä myös niistä esineistä, jotka ulkonäöltään eivät edes vaikuta soittovälineiltä. Kansan soittimet usein mitä näyttävät hyvin yksinkertaiselta, että 3 kieltä ja sitten puurunkoa. Onko niitä vaikea soittaa vai onko niitä yhtä helppo soittaa, kuinka yksinkertaiselta ne näyttää? No, ei ole kyllä helppoa soittaa esimerkiksi jouhikolla. Monet ihmiset, siis monille ihmisille se on yllätys, että jouhikolla soitetaan siis sormin toisella puolella. Siis se on niinku, ei tommonen näppäileminen niinku viululla, mutta päämaistoin. Se on kyllä, pitäisi niinku tottua siihen, että jouhiko on, ei ole helppo soitti. Ja kantele, minusta se joka pieni ja yksinkertainen soitti on sama soitin niinku viulu. Oikea soittaja kehittää taitojaan itse. Leo onnistuu rikastuttamaan kantelen soittoa kitaran soiton tempuilla. Leo on niitä harvoja kantelen soittajia, joka soittaa 5-kielistä kannelta. Yksinkertaiselta vaikuttava soitin sopii mainiosti lasten käsiin. Lapsien kantelen soitto-opetus alkaa juuri 5-kielisestä kanteleista. Leon taitavat kädet ja rikas ammattitasoinen soittotekniikka tekevät miltein primitiivisestä soittimesta ammattiluokan kanteleen. Jyrkipä vanha Väinä mainii hammaskaupoa kanteloista, viiran seppää vingeroista, istui siivokivällä, asetteli polviloilla, sovitteli sormiloilla, iski kerran, iski toiseen, iskipä kohtaa kolmannenkin. Jo ilo tilolla tuntui, ja laulut muassa kajosi, Väinöli soitti mua ja riisi, vuodet laskiset vapisi. Kalliot kaheksi halkee, paet suuret paukahteli. Kuului kuuteen kylähän, 7 selän ylitsi. Ei ollut sitä otusta, niin ei tullut kuulemaan. Ei ollut sitä, ei meistä, niin ei tullut laulamaan. Kaikki kansat kai jo miehellä, miehet mielellä hyvällä. Naiset kaikki nauru sulla, vanhukset vesissä silmin. Pojat muassa polvillansa, kaikki tuntee liikumalla. Helkitystä Väinämöiseen, painotusta kanteloisen. Sinä olet töissä ammattiyhtiössä, mutta sinulla ei ole semmoista mitään varsinaista musiikkiopetusta.
Koulutusta. Joo. Joo, se on totta. Minulla ei ole minkäänlaista opetusta ja koulutusta. Mutta minä olin aina siis elämässäni musiikin ja kielen parissa koko elämän. Siis mä olen opiskellut siis yliopistossa ja musiikkikoulussa ja sitten olen soittanut monissa projektissa siis soittimia ja olen laulanut. Se ei haittaa. Onko sinusta sinulla semmoista, mitä sinä voisit opettaa muille? Mihin sinä olet tullut itse? Niin, mä olen kyllä miettinyt tätä asiaa monta kertaa, mutta minusta minä en ole niin hyvä opettaja. Minä en osaa opettaa. Mutta opettaja olisi. Niin kyllä, mutta mä osaan tehdä, mutta en osaa opettaa. Olen kuullut, että sinulla ja Santo Karholla on käynnissä jonkinlainen yhteinen projekti, joka koskee jotakin lasten lauluja. Jospa kertoisit siitä, mitä... Mistä sä oot kuullut? Mä oon ihan huhuja vain. Joo, kyllä. Me tehtiin jo puoli vuotta sitten. Puolet tästä projektista on tehty tässä keittiössä, niin lasten lauluja livinkielisenä versiona, se on meidän musiikkia, jonkun aunukselainen henkilön siis sanoja. Mutta tämä projekti on vielä saanut mitään, siis ei ole nauhoitettu. Ja mikä sitten tuloksena olisi? No tuloksena olisi, mä toivottaisin, että tulisi joku kasetti lapsille. Täällä julkaistava Suomessa miten? En tiedä. Me haluaisimme tehdä ensin Petroskoissa, jos on mahdollista, niin sitten jos se onnistuu, me katsotaan, jos saamme rahat, niin se on jo toinen kysymys. Eikä rahasta kaikki on kiinni. Kyllä, kyllä. Vielä tehdä elämässä? Kyllä mä haluaisin perustaa semmoisen
sanoisin bändin tai yhtyeen, joka olisi semmoinen, missä ihmiset soittaisivat kansanperillistä musiikkia jouhikolla ja kantelilla ja ei minkälaisia siis sähkösoittimia, vaan pelkästään akustisena versiona. Semmoisen mä haluaisin perustaa. Mutta se ei ole siis uusi ajatus. Se pyörii jo monta vuotta. Eikö Müller sen tyyppistä porukkaa? Ei Müllerin tyyppisen porukan. Siis mä korostan, että siis pelkästään tommosia soittimia, niin kuin kanteleja, jouhikkoja, pillejä. Ei bassoja, ei siis sähkökitara, kekitara, tommoista. Ihan pelkkiä kansansoittimia? Joo, kyllä. Ketä sinä toivoisit semmoiseen yhtyeeseen? Onko sinulla jotain henkilöitä? Ei ole. Tiedossa? Ei ole, vaan vaimo ja tytär. Sinä muistelisit näitä sinun kouluvuosia. Miksi sinä halusit tulla silloin? Yksi haavista minulla oli siis olla kokkina. Siis no se on sitten käyttyykin kotona. Kotona, mutta ei elämässä. Minulla nytkin on se haave voimassa. Minkälaisia ruokia haluaisit laittaa? No mä haluaisin järjestä jonkunlaisen tommonen siis katukahvila. Siellä mä voin tehdä ehkäpä karjalaisia piirakoita ja munakaisia ja pitsoja ja niin poispäin. Kun mä osaan niitä tehdä itse ja hyvin. Mutta tunnetko itseäsi nyt oikealla paikalla? Joo, kyllä. Paita on niin poika, Jumalan rahaini poika, veti.
Lauri.